Onko Suomi polvillaan 15 minuutissa? Tästä se kuulkaa silloin alkaisi. Niin, viisi minuuttia Venäjän iskanderohjukset ovat tuoneet Suomen sähköverkon. Näin kertoi esimerkiksi MOT maanantaina. Kymmenessä minuutissa valtioita tekee johtopäätökset ja antaa periksi vaatimuksille. 15 minuuttia maa on lyöty. Mitä sanot visiosta Jussi Niinistö? No onpahan vellihousune valtiojohto, jos tällaiseen alistuu, että kyllä kansakunnan kestokyky on pidempi kuin 15 minuuttia. Että Kuinka pitkä se on? Siitä on ihan turha spekuloida ja yleensäkin on mielestäni aika turhaa spekuloida tällaisella oletetulla iskulla. Että... mutta se on ihan selvää, että eihän puolustusvoimat tällaisesta sähköverkkoiskusta kärsi, että se on toimintakykyinen kyllä. Sitten onkin kyse, että miten kansalaiset kestävät tämän kriisin ilman sähköä. Mutta siis sinä pidät tätä jotenkin kaukaa haettuna tai ihan turhana jossitteluna tätä, tätä, uhkaa, joka muuten on puolustusministeriön omassa raportissa tuotu myös esiin, nimittäin sähkökatkon, pitkäaikaisen sähkökatkon vaikutukset. En, en pidä sitä ollenkaan turhana. Tämä on tärkeä asia ja on hyvä, että tästä asiasta keskustellaan, mutta tapa, millä moto sen nosti esille, pelkään, että se antaa joukossa me oleville vinksahtaneille henkilöille vääriä ajatuksia. Tästä pitäisi olla siis hiljaa siitä huolimatta, että puolustusministeriökin on julkisessa materiaalissaan kertonut tästä. M mun mielestä siis sen ohjelman tekotapa oli vähän niin kuin, miten sanoisi, niin kuin katastrofipornoa, että, että niin kuin, äh, ajatus siitä, että jos nyt venäläisille tulisi tarve, äh, tarve niin kuin, lähettää ohjukset meille, niin meillä olisi aika paljon muitakin ongelmia kuin se, että meillä on lohilämpiä jääkaapissa. Että, että se, niin kuin, se tavallaan yhdisteltiin, yhdisteltiin, jos ja jos ja jos, ja saatiin sitten vähän niin kuin... Tällaisia pelottavia räjähdyksiä ja kauhe, kauheita tilanteita. Mä sanon, että jos, jos oltaisiin tuossa tilanteessa, meillä olisi todella, todella isoja ongelmia. Onnen, toivottavasti se on kovin moni jossin takana. Me voidaan tehdä monta eri tämmöistä skenaariota. Sähköverkko pysähtyy tai tuhoutuu. Suurten kaupunkien juomavesi hmm. myrkytetään ydinvoimalaan tehdään iskuja ja radioaktiivinen saaste leviää. Me voidaan niin näitä pahimpia skenaarioita miettiä aika monta ja ne on kaikki mahdollisia. Ja sitten pitää miettiä juuri se, että miten sitten siviiliyhteiskunta kestää näitä eri tilanteita ja Minkälainen kotivara meillä siellä on ja miten me saadaan se lämmitys hoidettua, jos, jos ollaan sähköstä riippuvaisia. Ja tästähän, näistä kriiseistä pitäisi puhua. Niitä mut, voi tapahtua. Mut, mutta, mutta ehkä se ei pitäisi olla kellekään Tietysti yllätys, että iskander voi kyllä tuhota suomalaista sähköverkkoa, jos jollain semmoinen jollain. Mutta Pekka, mm. minä kysyn sinulta ja kysyn teille kaikilta tätä, että meillä on koko ajan niin sanotun henkisen maanpuolustuksen nimissä varmaankin kerrottu ikään kuin tarinaa sankarillisesta talvisodasta. ja, ja nyt on aivan selvää, että mitään uutta talvisotaa ei tule. Seuraava sota, jos sellainen tapahtuisi, on aivan toisenlainen. Eikö tässä on valtava valhe, että me ikään kuin edelleen elätellään sellaista kuvaa, että rämmitään jossain metsissä ja taistellaan sankarillisesti, kun uhat on ihan erilaisia, kyberhyökkäykset esimerkiksi, siis tietoverkkoihin. On uudenlaisia uhkia, ei kukaan kiistä kyberhyökkäyksen vaaraa tai muuta. On monenlaista sodankäynnin muotoa, mutta kyllä se perinteinen sodankäynti, siihen kannattaa edelleen valmistautua, millä muuten alueet vallataan. Tästä äh, kysyn vielä tarkentavan kysymyksen, Jussi Niinisti, sinulta, että, että, sinä et siis ollenkaan allekirjoita, että noin julkisuudessa ja mediassa niin käsitys sodasta niin perustuu aika paljon tämmöiseen talvisotaromantiikkaan. Median käsitys. Niin. Varmaan, kyllä se kiinnostaa ihmisiä miksei kiinnostaisi kyseessä on Suomen historian suurin sankaritarina, talvisota. Näistä erilaisista uusista hyökkäyksistä, niin kun tein YKlle työtä Kosovoissa ja Serbiassa, niin siellähän myöskin NATO käytti näitä sähköverkolla mauttavia kuitupommeja ja, ja monenlaisia uusia aseita. Ja, ja siellä nimenomaan näki, minkälainen on uusi sodankäynti, että pyritään estämään joukkojen huollon saanti tai sähkön saanti tai joidenkin kemikaalien saanti. Et totta kai tämä konseptit on muuttunut ja minusta on tärkeää, että puolustusvoimat varautuu kyberhyökkäyksiä ja kaikki näihin, mutta myöskin, että kansalaiset osaa toimia näissä tilanteissa. Ja ei ole vaan sotaa. Me, me olla, eletään teknisessä yhteiskunnassa, joka voi lamautua samalla tavalla ihan muista syistä. Myrskyt, onnettomuudet. Tai terroristiryhmä, tai, joka tämän kyllä. MOT mukaan 3-8 no. ihmistä saa Suomen sähköjärjestelmän pysähtymään. No. Äh, niin, m. se, se tota, että tämän tyyppisiä hyökkäyksiä, hyökkäyksiä hän siis... Ee, on ymmärtääkseni, että Viroa vastaan on ollut tällaisia tietoverkkohyökkäyksiä, ja nyt kun me katsottiin vähän aikaa sitten, kun kiinalaiset, kiinalaiset, ja Kiinan armeijaan yhdistettiin, yhdistettiin näitä kyberhyökkäyksiä, ja ne, oli, ne esimerkiksi suuntautui Amerikassa, Amerikassa nimenomaan sähkönsiirtoyrityksiä vastaan. Mutta et kysymys siitä, että onko tämä sitten se, niinku se sotaskenaario, vai onko tämä jotain niinku tämmöisen niinku matalan intensiteetin niinku painostusta, se on, se on, toinen asia. Mutta niinku mun mielestä sitten, kun tähän, tähän vedettiin, vedettiin niinku iskanderohjukset, joka on jo täysmittaista sodankäyntiä, ja, ja, kuitenkin niin olen kyllä siinä mielessä Niinistön kanssa samaa mieltä, että ei tällainen niin kuin, ihan, ihan niin kuin normaali sodankäyntikään ole täysin menettänyt merkitystä. Mutta, ja katsotaan Syyriaa tai mitä mutta, tahansa, mutta, kyllä, kyllä, sitä kuitenkin koko aika myös tapahtuu. Mutta sä kysyn sinulta media että olisiko pitänyt vaieta esimerkiksi siitä mahdollisuudesta, että, että hyvin pieni joukko voi tuhota Suomen meil, säkö, meil oli, no, Meillä on, koko, Viimeiset, viimeiset, 60 vuotta on ollut se tilanne, että, että tuota, on, on, kuitenkin maalitettu, maalitettu meihin, meihin, erilaisia ydinohjuksia. Ja totta kai siitä voitaisiin tehdä kohujuttu vaikka joka päivä, mutta, mutta tota, onko siitä sitten vaiettu, en tiedä. Mutta, mutta kysyn tätä sinulta sen takia, että on esitetty myös sellaisia mielipiteitä, että, että pelätään niin kuin Jussi täällä pelkää, että jotkut saavat ideoita että tällaisesta median tekemästä no, jutusta. Minusta tuntuu, että jos on, jos on kyky tehdä tällaisia iskuja, niin kyllä ne, kyllä ne ideat varmaan löytyy ihan itse, että ei tarvita sitä muot-ohjelmaa kertomaan, mihin kannattaa iskeä. Näin on kyllä juuri niin kuin Saska sanoi, että kyllähän nämä... Alkaen bakteriologisesta, sodan käynnistä tai juomaveden myrkyttämisestä, suurten asutuskeskuksen osalta, eihän se tarvitse kuin nettiä selata, niin siellähän tätä kaikkia on, mutta, mm. mutta se, se tosiasia, että, että suuren yleisön pitäisi ehkä tietää näistä erilaisista uhista ja sitten miettiä, miten näissä tilanteissa Meillähän oli tämä vuosi sitten, kun irkkunomalla puita kaatui ja, ja talojen sähkölämmitykset, pysähtyi, vedenjakelu pysähtyi ja näin poispäin, niin, niin meillähän tulee tämmöinen uusi tänä päivänä näissä tilanteissa. Ja rupesin miettimään, että 60-luvulla vielä tämän kunnon vanhan ydin alla, niin ihmiset pani kotivaraa elintarvikkeita ja mietti, millä lämmittävät talojaan sellaisen tilanteen tulle, niin me ollaan eletty tietysti niin valtavan pitkä rauhanjakso ja, ja tämmöinen jakso ilman kriisejä, että meillä ei ole ehkä tätä valmiutta olemassa. Ja siitä minusta olisi hyvä puhua tänä päivänä. No Jussi Niinistö, kun sinä puolustusvalikunnan puheenjohtajana arvioit näitä sinä ja muut uhkia, uhkakuvia. Mitä sanot väitteestä, että konkreettisin uhkakuva Suomessa tällä hetkellä ovat yhteiskunnasta vieraantuneet mielenterveysongelmaiset nuoret miehet? Se on Suomen suurin uhkakuva. Varmaan tällä hetkellä ajankohtainen ongelma, syrjäytyminen. Kyllä se näin on. Ja, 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 siis poliittinen, poliittinen, väkivalta on mun mielestä myös pelottavaa. vähän haastattelin tuossa kuukausiliitteeseen Tarja Halosta, joka, joka oli siitä aika, aika, huolestunut. Ja nyt tietysti on viime aikoina tullut tämä erittäin, erittäin upea Ulof Palme-dokumentti tiedetään, tiedetään tota Miten, miten hänen, hänen tarinansa loppu, niin, niin tavallaan, tavallaan se minua huolestuttaa kyllä nimenomaan tämä, tämä poliittisen väkivallan mahdollisuus. Tässä on että yhteiskunnan ilmapiiri voi, voi hmm. niin kuin kertalaakista muuttua, niin kuin Norjassa hmm. kävi tämän, tämän saari tai, tai näiden murhien osalta, tai niin kuin Ruotsissa kävi ensin hmm. Palme ja sitten itse Sanna Lindin hmm. osalta, ja myöskin koko se tapa, miten niin siis poliitikot voi liikkua yhteiskunnassa. Hmm. Ruotsissa tuli aivan, aivan toisenlainen, ruotsalaiset ihmettelee, että voiko meillä ministerit tosiaan paikallisjunassa ja hmm. mennä vapaasti oh. tuolla väkijoukon keskellä hmm. eli, eli yhteiskunnasta tulee enemmän poliisi yhteiskunta joka on todella huono kehitys pelkäätkö hmm. Pekka Havisto enemmän kuin pelkäsit sanotaan, 90-luvulla poliitikkona? No en, en pelkää, että ehkä silloin joskus ministeriä aikana saimme sitten tällaista turvakoulutusta ja kerrottiin pahimpia skenaarioita, mitä on käynyt ja mitä voi käydä. Lähinnä ne on juuri näitä, että joku mieleltään järkkynyt kansalainen tulee päälle. Ja tietysti tuossa presidenttikampanja-aikana ei niitä ollut monta, mutta oli, oli joku sellainen tilanne, missä sitten, sitten tietysti kellään ei ollut teräasetta eikä muuta, mutta kyllä niin kuin kohti voi tulla ja aika lujaakin joku. Mutta ei se vielä Suomessa minusta ole ole sellainen asia, että tavalliset poliitikot joutuisi pelkäämään tätä kadulla liikkumista tai muuta. Kysyn Jussilta myös. Pelkäätkö sinä? Oletko jotenkin ajatellut, että riski siihen, että, että Suomessa olisi poliittista väkivaltaa, joka kohdistuisi nimenomaan poliitikkoihin, niin että se riski olisi kasvanut viime aikoina? En koe sitä sellaisena, mutta totta kai, jos katsotaan, että suomalainen yhteiskunta seuraa ruotsalaisen yhteiskunnan kehitystä on, on on monikulttuurisuus lisääntyy ja muuten. Niin totta kai i, yhteiskuntaan tulee ristiriitoja. Ja, ja, mutta toivon, että näin käy, että suomalainen avoin yhteiskunta voi jatkua. Hyvä. Nyt kuulkaa on kulunut ö, käsittääkseni jo 15 minuuttia, kyllä. Ja me olemme edelleen ihan hyvässä hapessa tässä studiossa. Ei siis mitään hätää, hyvät ystävät siellä kotona.